Erottaminen seurakunnasta osa 2. En varmaan muita osia tulekaan, mutta tähän, mitä sanotaan järjestetyt kirjassa, OD-kirjan sivu 152-153 eroamisesta, niin eroamisella tarkoitetaan sitä, että kastettu todistaja jättää harkitusti kristillisen seurakunnan. Eli nyt tässä tarkoitetaan Jehovan todistajien järjestöä. Ja ilmoittaa, ettei enää halua olla Jehovan todistaja. Hän siis ilmoittaa sen. Tässä ei sanota, ilmoittaako, kelpaako ilmoitukseksi suullinen vai kirjallinen. Yleensä se on kirjallinen. Mutta periaatteessa tämä seuraava lause. Hän voi osoittaa sen myös teoillaan esimerkiksi liittymällä sellaiseen maalliseen järjestöön, jonka päämäärät ovat Raamatun opetusten vastaisia ja jonka Jehova Jumala siksi tuomitsee. Eli ei se välttämättä tarvi kirjettä eroamiseen perusteeksi. Mutta mun tapauksessa nyt ei ole kysymys mistään Raamatun vastaisiin maallisiin tai mihinkään muihinkaan järjestöihin liittymisestä, vaan pelkästään nämä raamatulliset oppikysymykset on tässä mun eroamisen perusteena. Ja luen seuraavaksi nyt tämän kirjeen, jonka lähetin kaikille seurakuntalaisille 30. päivä huhtikuuta 2020, tosin ilman allekirjoitusta, mutta omin käsin kirjoitettu kirje, josta otin valokuvan ja lähetin sen seurakunnan WhatsApp-ryhmässä. Aikaleima löytyy tästä, minkä WhatsApp-sovellus luo tähän kuvan nimeksi. Siitä tiedetään tämä päivämäärä. Ja kellonaika. Kellonaikakin oli silloin 12.03.55, eli noin tarkkaan tiedetään se, koska tämä on lähetetty. Joka tapauksessa tämä kirje menee tällä tavalla. Kirje ystäville seurakunnassa on otsikko. Tämä saattaa järkyttää herkimpiä, joten teen sen lyhyesti. Tarkoitukseni ei ole järkyttää tai horjuttaa kenenkään uskoa. Oma uskoni on kokenut melkoisen kriisin, jonka johdosta olen tutkinut huolellisesti kaikki järjestön ydinopetukset. Olen vakuuttunut Raamatun perusteella siitä, että tulkinnat Danielin seitsemästä ajasta, suluissa sen suuremmasta täyttymyksestä, kansojen määräajoista, Luukas 21.24, vuodesta 607 ennen ajanlaskumme alkua, vuodesta 1914, 1919, tästä sukupolvesta sekä vertaus uskollisesta ja ymmärtäväisestä orjasta ovat järjestöllä väärin, ja väärin on vielä alleviivattu. Väärin on myös Jehovan nimen merkitys. Hän saattaa tulemaan joksikin. Se ei voi olla imperfektiivinen kausatiivi verbistä havah, olla kautta tulla, koska sellaista verbimuotoa ei ole hebreassa. Jos joku haluaa saada raamatulliset perusteet näille asioille, minun voi ottaa yhteyttä. uusiluomalahtis@gmail.com. Olen tuskallisen tietoinen, että tämä kirje sinetöi matkani tämän järjestön yhteydessä. Silti uskoni Jehovaan, Jeesukseen ja Raamattuun jatkuu vahvempana ja varmempana kuin koskaan. Vaikka tulette kuulemaan ilmoituksen, Sami Uusiluomalahti ei ole Jehovan todistaja. Suhteeni ja vihkiytymiseni Jehovalle ei katkea. Alleviivattu ei katkea.
En alun perinkään vihkiytynyt tälle järjestölle, joten sillä ei ole minkäänlaista valtuutusta määritellä Jehovan ja minun välistä suhdetta. Tulen olemaan aina Jehovan todistaja ja Jeesuksen todistaja sekä puhumaan heistä. Olette kaikki rukouksissani. Nähdään paratiisissa. Tässä oli tämä minun kirjeeni, jonka lähetin kaikille seurakuntalaisille WhatsApp-ryhmässä sekä kaikille muille todistajille, jotka oli mun yhteystiedossani. Ehkä noin vajaa 100 kieppeillä, kuinka monelle tämä meni. No sitten kiertokautta kuultua tästä, mitä tapahtui heti tämän erokirjeen lähetyksen jälkeen. Vanhimmat kielsivät kaikkia seurakuntalaisia lukemasta tätä sekä kehoittivat poistamaan sen välittömästi laitteistaan. Sekä sitten tapahtui joukkopako täältä WhatsApp-ryhmästä. Kaikki vaan poistui. Kukaan ei sanonut mitään, kukaan ei kommentoinut mitään, kaikki vaan poistuivat. Ja tästäkin on mulla kuvakaappaus todisteena. Minua ne eivät voineet tai kukaan ei voinut poistaa sitä ryhmästä, koska mä olin sen ryhmän luonut vuonna 2014. Eikä myöskään kukaan ottanut minuun yhteyttä tähän antamaani sähköpostiosoitteeseen kysyäkseen raamatullisia perusteita näille asioille, miksi tällaiseen lopputulokseen olin tullut. Yhtä poikkeusta lukuun ottamatta. Hän sai minulta raamatulliset perusteet näille asioille sillä seurauksella, että hänkin jätti järjestön. Miksi en sitten mennyt oikeuskomiteaan? No ensinnäkään mä en voinut katua sitä, mitä mä olin saanut jo selville. Tämän oikeuskomitean tarkoitus on pelkästään arvioida, katuuko henkilö jo harjoittamansa syntiä. Tätä oikeuskomiteaa ei koskaan muodosteta ilman hyvää syytä väärinteosta. Joten mä olin jo valmiiksi tilanteessa, että mua syytettiin väärinteosta heidän puoleltaan. Ja tämä on kerta kaikkiaan niin hullunkurinen tilanne, että mulla ei ollut mitään tarvetta mennä tuohon tilaisuuteen, koska mä tiesin sen protokollan, miten tämä menee. Lopputulos oli jo tiedossa. Enkä mä nähnyt myöskään tarvetta vaikuttaa näihin vanhimpiin siellä komiteoissa näiden asioiden tiimoilta, koska he olivat jo lakanneet mun kanssa puhumasta näistä asioista. Kukaan ei vastannut enää mulle. Ja sillä tavoin he osoitti jo täydellisesti sen haluttomuutensa edes auttaa mua. Miksi he sitten kuitenkin päätti erottaa minut, vaikka olin näin selkeästi erokirjeen lähettänyt ja jokainen seurakuntalainen ymmärsi, että tämä on nyt minun päätös jättää tämä järjestö. Kun jokainen vähänkin maalaisjärjellä varustetumpi ihminen ymmärtää sen. No, kaksi vanhinta sitten soitti mulle sen jälkeen, kun he oli tätä oikeuskomiteassa keskenään siellä pyöritellyt, koska mä en tietenkään ollut paikalla. Ja he sanoivat näin, että he tulivat tällaiseen ratkaisuun siksi, koska tästä erokirjeestä puuttui omakätinen allekirjoitus sekä päivämäärä. Joten he vaan toimivat tämän protokollan mukaan ja päätyi siihen, että tämä erokirje ei kelpaa mun eroamisen perusteeksi. Siksi he päätti erottaa mut seurakunnasta, syyluopumus ja niin edelleen. No sitten tilasin jälkeenpäin haaratoimistosta mun tiedot. Ja näissä tiedoissa ei ollut mitään mainintaa tästä mun erokirjeestä. Yleensähän se löytyy siitä liitteenä. Mutta nyt tiedoissa oli vaan maininta, että ilmoituspäivämäärä erottamisesta kautta eroamisesta
21.5.2020. Voin vaikka näyttää sen tosta. Tuossa. Ja tämä on ihan virallinen paperi. Sivu 3/5. 5 sivua sieltä tuli tietoja. Joten tällä tavalla mentiin, ja tätä tuskin on vanhimmat kenellekään seurakuntalaisille sanonut, kuinka tässä kävi. Vaikka jokainen on siinä uskossa, että minä itse erosin, mutta he ei varmaankaan tiedä sitä, että he päätti kuitenkin erottaa mut. Joten se on vähän epäselvä, että kuinka mä oon nyt sitten niin kuin lähtenyt tästä, että onko mä eronnut ja erotettu yhtä aikaa vai kuinka se on. No, joka tapauksessa, mitä tähän luopumukseen tulee, niin Raamatun ymmärtämisen oppaan sivulla, tai toisen osan sivulla 127 artikkelissa luopumus, sanotaan näin. Raamatun kreikkalaisissa kirjoituksissa sitä käytetään kuitenkin pääasiassa uskonnollisesta luopumisesta, jolloin se merkitsee oikean asian, palvonnan ja Jumalan palveluksen hylkäämistä tai siitä vetäytymistä. Toisin sanoen, sen hylkäämistä, minkä on aiemmin tunnustanut, sekä periaatteiden tai uskon täydellistä jättämistä. Ja tästähän uskonnolliset johtajat syytti Paavalia, että hän oli tällä tavoin luopunut Mooseksen laista. Niin kuten jo ensimmäisessä videossa tässä seurakunnasta erottaminen videossa sanoin, niin mä en ole luopunut uskostani. Mä en ole jättänyt Jumalaa, Jumalan palvontaa. Mä en ole jättänyt oikeaa asiaa, eli totuutta. Mä en ole hylännyt kaikkea sitä, mihin mä oon aiemmin uskonut, mitkä mä oon tunnustanut, kristillisiä periaatteita. Tämä merkitys ei millään kohdin edes täyty musta. Tämä heidän oma luopumuksen määritelmänsä ei täyty minussa. Joten tämä on kaiken kaikkiaan tosi hullunkurinen tilanne.